Yo, what's up? Tässä Slimmi. Ja mun kissa Nova. Mä en tiedä miksi on taas mun pään päällä. Aina kun mä aloitan videon, sä haluu mun pään päällä. Mikä tää juttu on? Taas kun mä halutin aloittaa videon, niin tää on mun pään päällä. Hei, oikeesti, please. Mä tiedän, että Nova hattu on siisti, mut... Moi! Minä olen Nova! Minä olen niin söpö! Joo, wassa, miten teillä menee tällaisten Movement-kanavan katsojat? Mä haluan kertoa teille nyt jotain, mitä te varmaan kaikki haluatte tietää. Esim. Mulla on Instagramissa Verified-merkki, okei? Okay? Verified gangs, tiedät? Ja moni kysyy, että miten sä sait ton, miten sä sait ton? Okei, okay, mä kerron teille, miten Verified-merkin saa, mitkä ne edellytykset saada Instagram Verified-merkki vuonna 2018 ja siitä eteenpäin. Elikkä se homma menee niin, että ensinnäkään seuraajilla ei ole oikeastaan mitään väliä, saat sä Verified-merkin vai ei. Mä voin tätä esimerkiksi Deason-räppäri suomalainen, sillä on vähän päälle 1000 seuraajaa, sillä on Verified-merkki. Ennen Verified-merkin sai niin, kun oli isoja yrityksiä, esimerkiksi tiedätkö, vaikka malliagenttitoimisto, se pystyi suoraan antaa Instagram antoi niille luvan suoraan antaa Verified-merkin, tiedätkö, niiden jäsenille. Ja esim. Vaikka levylafkassa olevat artistit, ne pystyi suoraan, tiedätkö, antaa niille Verified-merkin. Instagram antoi lupa näille isoille tahoille antaa niin kuin Verified-merkkejä. Mutta se homma meni niin, että se meni tosi nopeasti korruptoituneeksi jutuksi. Elikkä jengi maksoi, tiedätkö, vaikka Universalin, tiedätkö, lafkan työntekijälle, että hei, voit sä antaa mulle, sä ottais 3-4 tonnia, anna mulle Verified-merkki. Sit se oli, okei, okay, joo, mä teen näin, boom. Ja sit kun tuli näitä paljon näitä väärinkäytöksiä, Instagram tajus sen. Ja sit ne teki niin, että vaan, tiedätkö, ainoastaan Instagramin tietyt työntekijät pystyy niin kuin, ottaa sen. Mut mä en ole varma, koskiko se nyt ihan näitä isoja yrityksiä. Mutta ainakin ne otti, tiedätkö, tosi monet semmoset pienet, tiedätkö, malliagenttitoimistoa keskisuurilta sen jutun pois, että ne ei voi antaa Verified-merkkejä toisille. Ja homman nimi on nyt se, että ainoastaan tosi isoilla, tiedätkö, esim. Levitysyrityksillä ja jolla isolla mediajutulla voi olla se, että ne saa sen merkin annettua Instagramissa niiden omille, tiedätkö, jäsenille. Mä kerron teille, miten Instagram-merkin saa. Sen saa niin, että Instagramin pitää tietää, kuka sä oot. Sen pitää tietää, kuka sä oot. Ja se, miten sä saa tietää sen, on, että on uutisartikkeleita. Se vaatii, se on se tärkeä asia, sus pitää olla uutisartikkeleita mainittu. Et se tietää, että sä oot julkisuuden henkilö tai tunnettu brändi tai jotain. Sus pitää olla tehty uutisartikkeleita, tiedätkö, virallisen median niin kuin, tahoilta. Se on niin kuin, tärkein syy, että sä saat Verified-merkin. Sen takia esim. Monella isolla seuraajilla ei ole, että tässä tubettajilla varsinkaan, ei ole niin paljon, koska niillä ei ole sitä mediaa näkyvyyttä. Esim. Yle ei ole tehnyt niissä välttämättä, tiedätkö, juttuu tai tälleen näin. Mutta se, mikä mulla oli, musta on tehty, tiedätkö, Yle on tehnyt juttuu, tiedätkö, kaikki tämmöiset Rumba, Hesarit on tehnyt musta juttui. Se auttoi mua saamaan Verified-merkin. Ja nykyään Verified-merkin voi itse hakea, mutta se edellytys on, että niin moni on hakenut sitä ja tehnyt hakemuksia, että siinä käsittely saattaa mennä oikeasti jo vuosi varmaan nyt. Ja se tulee silti olemaan tosi vaikea, että sä pitää olla oikeasti jollain tavalla julkisuuden henkilö, että sä pystyt todistamaan sen, niin sulla pitää olla uutisartikkeleita susta. Ja niin kuin tiedätkö, Googlesta, kun sä kirjoitat vaikka sun oma nimi, tiedätkö, vaikka Slimmiin, niin sieltä tulee uutisartikkeleita muuta, että niin kuin Instagram tietää, kuka sä oot. Ja se, miten mä sain itse tuon Verified-merkin, se meni niin, että mä kerron nyt tää teille exclusive täällä. Homman nimi on se, että mä yhden biisin myin Universalille. Ja se oli Jodel-biisi, koska Kebabin jälkeen Universal oli tosi kiinnostunut musta. Ja ne halus sainaa, mutta mä sanoin, oi, mä annan teille yhden biisin, te saatte sen omaks. Ja that's it. No, mä tein Jodelin ja mä annoin sen Universalille. Ja sitten Universal pyysi mun IG-käyttäjää, että ne pystyy mainostamaan Jodel-biisiä. Ja mä annoin niille mun Instagram-käyttäjän. Ja boom, Verified-merkki tuli saman tien. Universal pystyy tälle antaa Verified-merkin, ainakin silloin, mä tiedän miten se nyt toimii. Mut vaikka siltikin mä uskon, että ne tarvii nyt, se on vielä tarkentunut se Verified-merkki, se on nyt vaikeampi saada. Niin mä en tiedä, onko niillä enää Instagramin kautta lupa tehdä tolle, että antaa niinku itse suoraan Verified-merkin. Mutta mä sain Universalin toimesta heti Verified-merkin mun Facebookin ja Instagramin, kun se on sama yrityksen omistama. Ja boom, mä sain siitä Verified-merkin. Mutta tietenkin musta oli jo valmiiksi lehtiartikkeleja ja muuta, niin sekin auttaa tietenkin. Tai se saattoi olla se syy, miksi ne pystyy tähän. Niin. Mutta joo,
siinä teille, miten saada Verified-merkki. Toinen keino, jossa oikein pakko saada Verified-merkki, etkä sä oot tunnettu tai muuta, ja se on sun niin elämän isoin tärkein asia, niin kuten aina siltikin rahalla saa kaikkea. Esimerkiksi mä voisin myydä tuon Verified-merkki käyttäjän sulle, tiedätkö, vaikka 4 000, mutta se hinta on 1000 eurossa, jos sä haluat Verified-merkki. Mutta joo. Tälleen se Verified-merkin saa, Verified Gang, mutta on tulossa Verified-tarroja. Mä tilasin, koska mä oon erittäin hyvä. Kaikki ne, jotka ei ole Verified, niin ne voi olla Verified. Sä voit laittaa Verified-tarron kiinni, se on kuin tämän kokoinen. Sä voit laittaa se kiinni vaikka sun kännykkää, sun paitaa. Ihan vaan, että hei, kuka tahansa meistä voi olla Verified, ei se ole reilu, että vaan joku on. Vaikka Instagramissa pystyy olla Verified välttämättä sinä, niin sä voit olla in real life Verified. Mut joo, kertokaa, jos teillä on jotain kysymyksiä, meitsi vastaa. Ja tässä oli teille aihe siitä, miten tulla verified. All right, man, verified gangs. Yeah. Man, peace out.